5, 4, 3, 2, 1, aja. Thank you.
Okei. Jossakinhan toi ykköporukka meni. Koitin 10 settiä, mutta en ole varma. Pakko sä lähtee tähän penkalle kupeli, joka oli Eska. Eli tosissaan numeroitte palautu sinne, mistä haittekin. Se oli kiva. Joo, ei tänään, ei päässyt helpolla. Joo, ja voisi olla älykkäämpi kuin viime vuonna maaliin tultiin yhdessä porukassa. Ei niin, näin. Tämä oli yksi hyvä porukka. Oliko siinä iso porukka siinä meitä ennen? Neljä. Vaan, oho. Joo, voi olla. Joo, hei kiitos. Joo. Kiitos kaikille, oli tosi kiva. Ai, perhana kun mun kiri ei kestänyt, millään te saitte mut kiinni. Joo. Helppohan se on tämmöisellä reitillä tämmösen ison jätkä tulla, kun... Ei, mutta oli aiempaa täällä, mutta sen koko kiekalkan oli irti. Siinä oli pari hyvää vetoa ja sitten vetästiin. Joo. Ehkä ei riittänyt jalkaa, mutta ei riittänyt mulle ällikään kyllä pysyä teidän vedossa siinä. Että tuota. Se oli, kävi tuuri näissä harvoin. Kuka oli se tämä trikaveri, kuka oli yksin irti? Jurvan mies. Joo. Niin mä ajattelin, että no, kyllä tässä otetaan porukalla kohta kiinni. Tuota, niin se vaan meni. Sitten mä kiskasin tosta, kun me oltiin menty tuon ylipuolella yli, kun mä aika painava. Mä kiskasin siihen alamäkeen. Niinpä, joo. Juuri. Mä ajattelin, että se saattaa hajottaa. Joo, kyllä. Hajottaa. Sitten siinä oli 30 metriä yhtäkkiä. Joo. Sikä, joo. Iberen vuoteista. Joo. Jees, kiitoksia kaikille. Tämä on hirveä. Kävi kiitos.